No niin, nyt me taas jatketaan tästä kohtaan. Eli mä en saa tippua tästä. Koska heti jos mä tipun, niin mun pitää ottaa itteni. Eli katsojat, olkaapa tarkkana, että mä en tipu. Eli ei haittaa, vaikka mä tipun vaikka tohon kohtaan, jos mä oon aika korkealla. Mun jää tippuu ihan tuonne alas. Ja mä oon aika lähellä alalla. Tää on aika vaikee, kattokaa ikka. Näettekö te? Tuokin yksi on. Oho. Näetkö tuo ollaan tuolla? Tuolla. Oho. Se jämppäs vähän. Tää on vähän jämppä, koska tässä on paljon pelailuitanut. Kyllä siis on vähän pakko jämptä. Mä en oo ikinä ollut näin korkealla. Ekin on ollut. Tarkkana, et mä en tipu. Se. Melkein tipuin. Oh. Yksi osuma enää valkoisella. Mä oon kuollut. Oikeesti. Ajotelkoa. Nyt mun pitää jäädä seisoon. No. Tää on vaikee. Oh. Äkkiä pois. Mä en oo oikeesti ikinä ollut tässä kohtaan. Ja mä ihan kohta kuolen tässä. Voi vitsi. Voi voi. Onneksi se meni. Mä tipuin tähän. Oh my god. Kohta oikeasti kuolen. Se on tosi raskasta. Voi voi voi. Mulla on vielä tämmönen. Tämmönen. Mä voin vaikka lyödä vaikka jotain. Jos se vaikka koko aika kiusaa jotain, niin onneksi mulla on näitä 2. Mutta tää on tosi raskasta. Ja vaikeeta. Siis mun tää on se vaan porovainen. Tässä mä tipuin. Ei. Mä en tippunut ihan alas. Mun pitää ottaa tässä. Samalla kun tää mun HP vähän lisäänee tässä. Oho. Niin. Ei. Mä melkein oikeesti tipuin tonne. Onneksi mä en kuitenkaan tippunut tonne, koska muuten mun piti tapata itse, että mä olisin mennyt tonne. Ja koska mä en tippunut, ja mä olin aika pitkällä, niin mä aloittaa tästä. Ota vauva, piti vauva mukaan. Oho. Varmasti äkkiä. Tästä äkkiä. Mitä kehostaan tästä? Ja jatketaan taas matkaa. Tässä samasta kohtaa. No ihan sama. Poistu keskuudestamme. Jos mä olisin ollut toi poika ja mä olisin tehnyt tätä videota, niin mä olisin kuollut. Mä en tippunut, koska mä olisin kuollut ja mä meinasin äsken tippua. Eli niin kuin te mä menisin aika monta kertaa tippua tästä. Mutta mä en saa osua tonne maahan. Mä en tonne esimerkiksi ton Danos, niin mä en siellä lattiassa osua, koska muuten mä joudun tapata itteni ja sit mä kuolin. Ja mä hävisin. Joten jos mä tipun tonnekin, niin mä kuolen sittenkin. Joten mä halusin päästä tuohon maan. Oi. Se oikeasti melkein tappoi mut. Näittekö te? Se löi mua. Salaa. Se on Ei! Mä meinasin nyt äskenkin kuolla. Voi herran kestas. Aina joku koittaa tappaa mut, niin sit mä aina vaan kuolen. Sen ei mitään järkeä.
Mä otan vauvan pois, mutta mä joudun nyt. Vitsi, tää on niin kova. Ei! Just joo. Mä en koskenut maahan. Mä en koskenut maahan. Mä kuolin. Ei vitsi. Tai Danos otetaan, tai Danos. Just joo. Ei. Mulla on 5 elämää. 1, 2, 3. Jos mä kosken maahan. Niin mun pitää. Jos mä kosken maahan, niin mun pitää laskea 5. Eli jos mä kosken maahan, niin pitää laskea 5. Tää on niin hitsin vaikee. Mä en pysty mennä tosta. Just joo. Auttakaa, miten mä pääsen ton läpi? Siis typerät mä oon teki kuulke tämmönen pränkkiä. Ja pois edestä ainakin voi. Näettekö te oikeesti? Just joo. Mä haluun sen tytön taas jatkaa. Tää on pikakiekko. Niin näettekö te? Ai ei. Tuo on niin kovaa. Mun pitää oikeasti päästä tonne. Miten mä pääsen tonne? Jos tän on ovi sinne. Miten mä pääsen tänne? Sitten mun pitää myös mennä sieltä. No niin, nyt mä tää vartio. Harri, mulla pystyy. Nyt mä vartija, mä saan lyödä porukkaa täällä. Ei, mä menen. Tervehdys.
hartiallas. Nyt jos mä tipun maahan, niin mä lopetan videon. Eli mulla on näin yksi elämä. Nyt, jos mä koskaan... Eli jos mä nyt tipun, mä lopetan tän tähän. Jos mä kosken tähän valkoiseen, tää video oli tässä. Eli vahtikaa mua aika tarkasti. Ja kun te vahditte mua, niin lähtekää. Sitä ei laskettu. Tuonne. Eli jos mä kosken valkoiseen. Eli toi on valkoista, eli mun pitää olla näissä mahdollisissa näissä ruskeissa. No niin, nyt tulee. Jes, muuten. Hetketä. Ei tuu valkoista. Valkoinen. Ei tää valkoista. Koska jos mä kosken yhdenkin kerran valkoisen, niin tää video oli tässä. Ja mä kosken valkoisen. Mä teen vielä tällä. Heippa!